sitten, onko se kaasari nyt? Kato se kelpas se. Siellä on meidän hyvät perät. Kolme perää ja huomenna lähdetään hakemaan. Mitä neljä? Siis on laskettu. En mä nähnytkään. Sitten huomenna täytyy käydä hakemaan vielä yksi uusi lisä. Niin, noista ei ole kuin... Eihän niistä ole kuin pissiin kaksi ehdiä. Tarkki täällä peritsaamaan. Minua on nyt pesty. Ja kävi tuolla vähässä kylässä pesussa. Yhkä. Tehdään oikeastaan näin päin. Tuohon rasian kylkeen kirjoitetaan Spare Parts. Toi haisee ihan kakalle. Empun mukaan. Mut siis... Haisen näkömmin. Hei kakka. Mut siis toi on todella kuvottavaa kamaa. Tonne vaikka tossa sormikin. No, Kimmo ja minun keksityksillä on setkäsi. Eli tossa on vaihteistoöljyä ja vaseliinia ja keitetty se. Kulmavaatenas. Eikö kulmu niin? Ei ole vaan tavataan, että kulmu. Tommosella sörsselillä on ajettu yksi 24 tuntia yksi kausi kokonaan. Niin, mut se yksi laatikko kesti sen. Nykyään me käytetään semmoista... Mitä se? Semmoista öljyä, mikä on kanssa niinku paksuinta mahdollista vaihteistoöljyä, mitä sitä löytyy. Tähän syö tehoa tää on saanut. Tiivistä ahdistaa. Pikku hiljaa kasapäin, joo. Rikki kuvaa. Eka startti. Tää on tuolla ennen, meillä oli vähän lapsia jenki eka startti. Miks tää pohja kääntyy? Vika oli ilmeisesti siis vaan kaasarissa, se oli paskanen paskana. Oh. Ui, tää oli aika ruuvi. Mitä kun se kiertäis vähän paremmin? Tarvii vielä saada jollain lukilla. Oi viin! Tää on kyllä niin paskainen tää lisä. Nyt on erikoinen systeemi. Jos on lukitetta, niin pitää lämmittää ruuvia jollain. Niin ensin painetaan vähän tuulta meisseliin. Sitten menee sinne ruuviin. Kokeillaanko se lämmin? Tää on rikainen, eikö se löystä? Kohan nyt jähmistä. Mä joudun varmaan puhuttaa kohta tätä linssiä Bräkleenillä, kun tää on niin paskainen tää mun videolinssi. Nyt se on hyvä. Okei. Okay. Mistä me tiedetään? Ruuvari jää sinne kiinni. Nyt me lakku tuli. Just se. Sano välillä päivä, mikä ei niinku onnistu, niin tänään on taas sellainen. Jotenkin päin hommia. Viimeksi oli niin helvetin hauskaa ja nauratti, mutta nyt ei naurata. No ei. Mä tuun tekemään pakko. Kiitos.
Kimmo laittoi vaihan laatikkoa kasaan, niin se ei mennyt kiinni eikä pyörinyt eikä mitään. Katsotaan nyt jotain sen. Mutta mä avasin tämmöisen meidän vanhan kisalaatikon ja... Kulmavaihteen toi hammas, että tää toltet se on ehkä saattanut olla vähän käytössä kulunut. Kaadoin öljyt pois, niin... Oikein nätisti kimaltelee, siellä on vähän... Vittu, kato, ei olla köyhiä, ei tipeä, kun on metallihotto öljykki. Juu. Sitten toi... Olen pyöristynyt nätisti noinkin tosta noin. Ei se. Sillä ei ollut oikein kontaktia, kun sitä pyörittelin, niin siinä ei... Pienestä se onkin. Kuulu pieni rutina vaan ja mitään muuta ei sitten tapahtunut. Me ollaan alettu jo valmistautumaan tohon Viron kisa. Viron kisa tunnelmiin, possu, limppari ja... Okei, okay, puol... Palahan me ei oteta koskaan. Palo 1,5 litrasta vielä oikein. Joo, mutta tää on nyt tämmöstä laatikkohommaa. Mä kävin eilen ostelemaan tuossa yhden uuden perä. Siitä tuli näköjään peräpenkki. Tuli oikein hienot pyörätkin mukana tässä. Vähän on tiukassa, ei mennä lähteä irti, mutta annetaan vähän kyytiä kohta. Kimmo arpoo osia siellä. Viisas mies olisi pessyt nämä pulkit tänne, kun laittoi fiilisten liimat tonne väliin. Voihan sen näistä skinnerisyksistä tehdä. Muistakaa, prekleeni on sitten äärimmäisen ärsyttävä ainetta. Lähtee kädet puhtaan. Niin. Muistakaa se. Mä rupesin tekemään jarrurempaa tällä. Nekin tähän tosta tarkennetaan. Miten tulee hassusti lohkeilu noin palaset ja lopputuloksena on se, että toi jarrulevy on vähän tommonen karheemman puolinen. Ei pitää. Pistetään uutta. TRV. Tehdään uusi vaihteesta, kun edellinen ei mahtunut kasaan. Ai silleen se menikin joo. No joo. On vähän jotenkin virta vähissä. Kyllä tää tästä etenee pikkuhiljaa. Paljon taakkepäin, ei enää pääse tässä. Joo, eiköhän täällä ole tällä iltaa tässä kohta. Pistän siis jarrut kuntoon vielä, mutta ei jaksa enää kuvata.